42.
ensimmäinen 30 40 ensimmäinen 40 toinen 43 Sorry. Tässä on erittäin hyvä kappale tuota selästä. No 40. No hyvä. 40 ensimmäinen. 45. 60 ensimmäinen. 60 toinen. 63 kertaa. Joo. 40 toinen, 43 kertaa. Se oli, eikö kuinka? Kymppi ensimmäinen. Kymppi toinen. No 15 matkaa. 15 ensimmäinen. 15 toinen. 15 kolmas kerta. No siis miten? Joo, niin se näkyy olemaan. Se on korvi vähän. Tästä ei ole tietoa, mutta kyllä se hirveästi on. Joo. Jorma on puhuttaa, että se on hirveä, ei muu. 20 ensimmäinen. 30 ensimmäinen. 30 toinen. 33 kertaa. Tässä on tuota niin joo, kyllä uskon, että hirveästi on, mutta se on. Siinä on tuota niin, selkärangasta on tuossa pää ja toinen pää, ja kyllä siinä on niitä kylki muuta kansaa. Ja paino useampi kilo. 30 ensimmäinen. 35 ensimmäinen. 35 toinen. 40 ensimmäinen. 45 ensimmäinen. 45 toinen. 45 kolmas kerta. Oho. On selkäkappale. Tässä on molemmin puolin vilehtäjä. Täällähän näyttäisi, että on sisävilehti jäänyt painamaan. Sisävilehtäjäkin on pätkättää. Mitenkä on ollut heilui höyliä. Tuli 50 oli ensimmäinen. 60 ensimmäinen. 65 oli kaksi huutoa. 70 ensimmäinen. 70 toinen, 73 kertaa. Se oli onnistunut huuto. Tässä on kans selästä kappale, tästä sisävileen. Tässä ei ole sisävileen kappale. 25 ensimmäinen, 30 ensimmäinen, 30 toinen. 30 kolmas kerta. Ei se ole puuttunut pätkä, että se ei ole. Jaha, tässä on kuulemma sitten selästä puuttuva pätkä tässä. Tässä on nyt taas vilettä pätkä matkassa, sisävilettäkin. 40 ensimmäinen. 50 ensimmäinen. 50 toinen. 50 kolmas kerta.
tässä ei ole sisäbilette matkassa, mutta on se lähtö, se on tämäkin kappale. Mun pätkä selkäranta. Ja on käristystä. No 70. 70 ensimmäinen. 70 toinen. 73 kertaa. Ei se kuulu. Siellä me perkoten saatiin. Joo, mennä se oikein. Se ei kuulu, ei saa maailmaa. 70 on ensimmäinen. 75 ensimmäinen, 80 ensimmäinen, 80 toinen, 90 ensimmäinen, 95 ensimmäinen, 95 toinen, 95 kolmas kertaa. Eikö ole enää käristystä paljon? 80 ensimmäinen, 80 toinen, 90 ensimmäinen, 90 toinen, 90, 95 ensimmäinen, 95 toinen, 95 kolmas. Ensimmäinen käristystä, toiseksi viimeinen putki käristystä. 90 ensimmäinen, 90 toinen, 95 ensimmäinen, 95 toinen, 95 kolmas. Se on viimeinen käristys. 80 ensimmäinen, 90 ensimmäinen, 95 ensimmäinen, 95 toinen, 95 kolmas. No nyt vaihtu sorti. On lihaa. Ensimmäinen, 75 toinen, 75 kolmas. Tämä oli ihan 7. Oli 20. 75
otin niitäkin kaksi. No 80 ensimmäinen, 80 toinen, 75 ensimmäinen, 75 toinen, 80 ensimmäinen, 80 toinen, 80 kolmas kerta. Joo, ja näitä on aivan vähemmän, ei ole enää monta. 80 ensimmäinen, 80 toinen, 80 kolmas. Ensimmäinen, 75 toinen, 75 kolmas.
hyvin. Mitä hän niin vaatii, että voisi ehkä 40 minuuttia.